mud. Mihin mennään? Taas kapitaan. Niin. No mut toisaalta oppii paha yhden mestä. No joo. Tuolla. Oi oi, se napautti mut yhdestä. Okei, sen kaveri on tässä mun vieressä. Palmasin sen. Hyvä. Oranssis merkissä on viimeinen ja yläpuolella. Copy that. Moving. Jep. Ei, se on alhaalla, se on alhaalla. Tonne laskeutuu kaveri. Se viimeiset kaverit on tuolla. Vihu tulee, vihu tulee. Jep. Kaverit on samassa paikassa. Okei. Tuolla. Pysyt sä downaa tonne kaveri, mä heitän. Mistä? Mä siellä. Sain. Sen kaveri. Siinä on kolme kaveria itse asiassa. Jätin pahan gasplayin suoraan mun taakse. Pää. Yksi. Kolme tiimiä viistalla ja... Hyvä. Ne on kaikki kolme siinä. Toivon, että toi toinen vähän jeesaa sua. Ei siis se. Vastustaja. Hyvä. Leittaa. Mä oon niin huolissaan susta. Sä voit vetää hyvän gasplayn. Sieltä. Hyvä. No niin, tulihan se sieltä. Ah, ne ei halunnut pelaa meidänkaan. No me tohon, Okei, tää näyttää jotain ihan väärä. Tää näyttää edellisen pelin, siis ei toi äsken vasta. Täällä on Svenksvans Pulksi, Massimo. Okay.